Toisin kuin meille suomalaisille, oma kirjakieli ja lukutaito ovat monille vielä kaukainen haave. Maailmassa on yli 750 miljoonaa lukutaidotonta. 2/3 lukutaidottomista on naisia. Lukutaito on perusihmisoikeus. Lukemaan oppiminen antaa mahdollisuuden toimeentuloon, tukee identiteettiä ja edistää demokratiaa. Kääntäessään Uutta testamenttia suomeksi, Mikael Agricola loi suomen kirjakielen. Lukutaito alkoi yleistyä. Samankaltaista työtä tehdään edelleen, vaikka aika on toinen. Bibliaseurat kääntävät Raamattua vähemmistökielille kaikkialla maailmassa. Syntyy uusia kirjakieliä ja ihmiset oppivat lukemaan omalla kielellään. Lukutaito antaa mahdollisuuden selvitä paremmin arjessa. Pienin askelin se avaa oven tulevaisuuteen ja tekee haaveista totta.